What's up, beautiful people? It's Cindy Akbulu. Welcome to the channel. Today we're going to be checking this video and it's titled Kumeli Prime Minister English Sub. Okay, interesting. I'm excited to check this one out. Let's check it out. Se on hyvä päätös. Hieno keksintä. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos. Ja saatana päivän valo kesti. No ei hemmetissä. Missä Jermu on? Se on tuolla lehdistötilaisuudessa. Mutta eikö sun pitänyt hoitaa se? No piti. Onko se siellä yksi? Oh. Jumalauta. Herra pääministeri, mikä on hallituksen virallinen kanta pakolaispolitiikkaan ensi vuonna? No kysymyshän on vaikea, mutta nyt on valoa tunnelin päässä näkyvissä kyllä, että aikamoinen porukka sitä sitten otetaan. Mistä maista Suomi ottaa pakolaisia? No Penasen siinä keksi ihan viime metreillä, että veti ässän hihasta ja sanoi, että otetaan neekereitä ja rättipäitä ja kaikkia mutiaisia, niin annetaan vaan 2 päivän paperit niille, niin heitetään sitten ulos, niin hämätään niin kuin vihreitä sillä. Vihreät on ihan sekaisin, että budjetissa määrärahat kyllä kun totta kai käytetään, että Penasen ehdotti, että Ruotsista ostetaan sitten naisia, siirtolaisnaisia ja Liettuasta ja Latviasta, kun meille jää kuulemma vielä siitä sitten kuitenkin vielä jonkin verran rahaa itsellekin. No mutta tämähän on täysin rasistinen lausunto. Mitä? Valtioneuvoston Mitä täällä on puhuttu? Meillä on... I want to believe this is satire or this is comedy regardless. But yo, I'm sure I bet you he didn't even know what he just said. But whoa. Yo. Let's go on. Meillä on hallituksen iltakoulu ja me tarkennamme siellä Jermun antamaa lausuntoa. Älkää he ajako tätä ulos. Hei! Hyvä Pena, saatiinhan se sopu. Saatanan päivän valo kesti. No ei hemmetissä. Missä Jermu on? No se on tuolla lehdistötilaisuudessa. Eikö sun pitänyt hoitaa se? Piti. Onko se siellä yksi? Joo. Oi jumalauta. What did he do? Herra pääministeri, metallin lakko on nyt kestänyt 2 viikkoa. Ovatko neuvottelut olleet vaikeita? Kyllähän siinä umpikujassa on oltu moneen kertaan. Miltä tilanne näyttää tällä hetkellä? No nyt tavallaan saatiin vähän päätä auki, että Penasen niin kuin keksi veti sen ässän hihasta, että siinä ihan loppumetreillä, että sehän ei ole tärkeää mitä tienaa, vaan se mitä maksaa veroa. Että Pena itsehän ei ole ilmoittanut läheskään kaikkia niin tulojaan. Ja siihen metallijärkät lämpesi sitten saman tien, että me päätettiin, että johtoryhmä perustetaan firma Mansaarille, pannaan 15 miljardia sinne, sitten Ville ottaa avioeron ja sen varjolla saadaan sitten nostettua sieltä rahaa. No mutta tämähän kuulostaa aivan rikolliselta toiminnalta. Tämä ei ollut valtioneuvoston virallinen lausunto. Meillä on illalla iltakoulu. Me harjoittelemme... Älkää vittiköhän ajaa tätä ulos. Otetaan tää illalla. Mitä sä nyt At this point, they should just keep him. He should not be out anymore. What is this? Oh my God! They just say, "Oh Jesus Christ!" What did he just do? They should just. Is there a way they just keep him somewhere, not come out, not give a statement to the press? Yo, interesting. Let's go on. Hyvä Pena, se oli hyvä päätös. Missä pääministeri? Se on mitään hätää, mä laitoin vaksin ovelle. Ja se onkin. Mennään kohta hoitaa lehdistötilaisuus pois sitten. Hengähdetään vähän. Tää saatana päivän valo kesti. No ei hemmetis. Herra pääministeri, miten Suomi pystyy täyttämään EU:n asettamat uudet metsänsuojelusertifikaatit? No, kysymyshän on sinänsä vaikea, mutta nyt meillä on kyllä valoa jo tunnelin päässä näkyvissä. Kuinka paljon metsää kaatuu Suomesta ensi vuonna? No, me oltiin siinä jo niin kuin kotiin lähdössä, niin
paperin porukka jo oli pois menossa kanssa, niin Penasen keksi siinä ihan loppumetreillä, että hämätään vihreitä, jätetään se aarniometsä sinne ihan koskemattomaksi 5 hehtaaria, mutta siitä eteenpäin on sitten 150 kilometriä, niin parturoida yli 15 000 hehtaaria ihan sileeksi. Paperin porukka innostui siitä sitten ihan täysin ja sanoi, että meille jää joka jätkälle hyvä siivu siitä sitten päältä vielä. Nythän tämä on jo täysin pöyristyttävä. Hallituksen ympäristöpolitiikassahan on diversiteetit. You're always here to fix. Meillä on valtioneuvoston iltakoulu, jossa me tarkennamme tätä Jermun antamaa harjoitusta. Herra He is always the fix guy. Now I feel so bad for him to always fix all of this. Oh my god! Let's go. Herra pääministeri, puolueenne kannatus on viimeaikaisten kommenttien johdosta hälyttävässä laskussa. Mitkä ovat aseenne seuraavissa eduskuntavaaleissa? No kyllä minä uskon, että me jatketaan ihan samoilla linjoilla, eli suurperheiden verotusta pyritään keventämään. Entä henkilökohtainen asenne, mikä on vaalimottonne? No Penasen keksi tuossa ihan viime metreillä, että se oli, ootapas nyt, että se oli verotus alas ja työttömyys pois 2 kuukaudessa. Että sitten se rupesi nauramaan ja heitteli kyniä ja terottimia ja papereita kaikkia. Tuohon kuulostaa täysin järjettömältä. Erikoisavustaja Pentti Hietanen, miten tämä voi olla mahdollista? Herra pääministeri, haluaisimme tietää, mikä on pääkaupunkirakentamisen tulevaisuus? Kohoaako kaupunkimme uusi virastotalo? Kyllä me se saatiin puskettua läpi, että Penasen keksi siinä ihan viime metreillä. Minä hommaan rakennusfirmalle luvat ja pannaan 2 kesämökkiä samalle kuitille. 2 kesämökkiä, kenelle nämä tulevat? Mulle ja Penalle. Tämä oli pääministerin nykyisestä komiteasta ehkä pöyristyttävin. Jäämme todella mielenkiinnolla seuraamaan, mikä on itse pääministerin tulevaisuus. Mutta siellä on erikoisavustaja Hietanen. Mikä on nyt tämä saunajupakka? Herra pääministeri, pitävätkö viimeaikaiset huhut paikkansa? Liittyykö Suomi NATOon? No minä en nyt halua tässä vaiheessa kommentoida kyllä yhtään mitään. Mutta neuvotteluja on käyty pitkin päivää. Mitä niissä on päätetty? No Pena käski mun mennä kotioon ja sinne tuli jotain NATO-kenraaleja ja jotain virolaisia naisia, ne meni saunaan. No mutta mutta siellähän on pääministeri erikoisavustaja Pentti Hietanen. Herra Hietanen, haluaisimme vain kysyä. Herra Hietanen, saako kommenttia? Oh my god! I understand this is for satire or for comedy or whatever, but this is hilarious and beautiful, and I love how they kept a straight face. I hope nobody picks offense to this though, but this was interesting. I really did enjoy it, loved it. But I now feel like every time he just mentions Pena, oh my god, what? Well, this is beautiful. I enjoyed every bit of this. Oh my goodness, let me know what you think about this. These are great, and they did interesting one with this. Let me know what your thoughts are in the comment down below. I'm sure tons of people have interesting things to share. I really love your honest contribution. You can share other useful information I think might be really helpful. Make sure to like, comment, and subscribe, and all of that stuff. And until next time, see you in the next video.